Aina, munaa ei saa täristää. Mitä varten Pete juoksee munan lusikassa? En tiedä, mutta Annikin tekee niin. Tuolla! Voi perkele! Rouva Kirsikka, mitä Anni ja Pete, Anni oikein tekevät? Harjoittelevat munalusikkakilpaan. Se kuuluu huvipäivään, jota järjestän. Maal! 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 He juoksevat toisiaan kohteen! Varakaa! Oletko kunnossa? Ei mitään hätää. Luut ehjänä. Ja muna myös. Miksei se hajonnut, vaikka pudotit sen? Koska se on kovaksi keitetty. Oh, mitenkäs minä voin harjoitella ilman munaa? Terve, Panu. Pelastin tämän miniltä. Aivan. Aivan. Hei, herra Sabatini.